Tervetuloa RTV-ohjelmasarjaan Juhan juttusilla. Minä olen Juha Pennala. Vieraanani tällä kertaa on Emma Takko. Tervetuloa, Emma. Kiitos. Joo, hienoa. Olit 3,5 vuotta sitten suurin piirtein Timo Tahvanaisen Maailmankuvissa ja tuolla Sotkamossa ja nyt Joo. ollaan täällä Helsingissä. Ja sinulla on uutta alkamassa ja on jonkinnäköinen vaihe takana ja uusi edessä ja tämä on niin tosi hyvä sauma tähän hetkeen. Kyllä. Joo, oikeastaan se edelliskerran jälkeen tuossa nousikin jo Timon kanssa esille, että meillä on tullut 2 lasta lisää. Eli aikamoinen tämmöinen niin kuin perhekonstellaation muutos ja oma henkinen kasvu ja kaikki niin kuin fyysinen perheen kasvaminen, mikä tässä on niin kuin tapahtunut välissä ja uusien tyyppien saapuminen, niin on sitten luonnollisesti keskittynytkin aika paljon enemmän tuohon niin kuin kodin ja perheen pyörittämiseen ja lasten kanssa olemiseen ja semmoiseen ja siihen omaan niin kuin sisäiseen matkaan ja prosessiin nyt viimeiset vuodet. Ja hyvin vähän ehkä laittanut ulospäin niin kuin mitään. Ja nyt on sitten taas semmoinen olo, että nyt on alkanut semmoinen niin kuin uusi jakamisen vaihe. Ja myöskin ehkä uudenlainen niin kuin resonanssi ihmisillä sen kanssa, että mistä minä puhun ja mitä minä jaan. Et se on odottanut vähän niin kuin omaa aikaansa selvästi, että se on tullut niin kuin ajankohtaiseksi alkaa enemmän jakaa ja puhua tietyistä asioista. Joo, ainakin tämä kristallitietoisuus taitaa olla, se on nyt vasta avautumassa. Joo. Joo, se on ihan selvä juttu, että tosiaan itselle avautui silloin 2015 se hyvin voimakas kanava ja yhteys sinne niin kuin kristallien maailmaan ja kristallien tietoisuuteen nimenomaan ja tämmöiseen niin kuin kristallisoituvaan tietoisuuteen, joka on nyt ikään kuin se uusi tietoisuus, joka on tänne maan päälle niin kuin saapumassa. Eli kun ihmisen tietoisuus on ollut hyvin pitkään täällä niin kuin todella monenlaisten erilaisten vaikuttimien alaisina, sanotaanko näin. Eli ihmiset on tietyllä tavalla elänyt unessa ja niin kuin heitä on ohjannut tietyt ohjelmoinnit, tietyt uskomukset, tietyt kaikki tällaiset jopa niin kuin tekoälytyyppiset systeemit ja muut täällä maan päällä. Niin sitten nyt se ihmisen tietoisuus on ikään kuin vapautumassa hyvin kovaa vauhtia näistä kaikista vaikuttimista ja ihmiset on saapumassa juurikin siihen semmoiseen autenttiseen niin kuin puhtaaseen, kristalliseen yhteyteen niin kuin korkeamman valon kanssa ja oman korkeamman tietoisuuden kanssa ja pystyvät niin kuin ikään kuin semmoisesta tosi paljon puhtaammasta ja autenttisemmasta paikasta niin kuin sitten tavallaan ilmentämään sitä luojatietoisuutta täällä maan päällä. Ja kristallit kantaa tähän äärimmäisen paljon viisautta ja oppia ja tukea ja apua meille ihan niin kuin fyysisinä olentoina ja sitten heidän niin kuin värähdeenergia ja sitten tämä tietoisuuden taso ikään kuin, kuinka he auttaa niin kuin meitä nostamaan sitä meidän omaa tietoisuutta ja kehittymään ihmisinä ja kristallisoitumaan todella niin kuin kirkkaiksi olennoiksi Joo. sitten tänne fyysiseen maailmaan. Joo, ja myös tässä samalla välitetään vähän tämän tyyppistä energiaa sitten. Kyllä, aivan ehdottomasti. Kanava on auki. Joo, sulla onkin tosi upea tuo kristalli. Joo, tämä on tämmöinen Himalajan lemurialainen
kvartsi. Eli kvartsista sanotaan, että se on tämmöinen niin sanottu universaali kristalli. Eli siinä on tavallaan semmoinen hyvin puhdas niin kuin se valo, puhdas korkein luojatietoisuuden valo niin kuin fyysistyneessä muodossa. Eli kun ajatellaan kristalleja, niin nehän on niin kuin tämän planeetan stabiileinta harmonista värähtelyä niin kuin fyysisimmässä mahdollisessa muodossa. Eli siinä mielessä ne on just aivan uskomattomia opettajia meille ihmisillekin siitä, että kuinka kauniiseen, uniikkiin muotoon me voidaan niin kuin stabiloida itsemme, tulla hyvin fyysisiksi olennoiksi täällä maan päällä, ihan niin kuin nämä kristallitkin on hyvin jämäkästi niin kuin täällä ja siinä omassa voimassa, mutta sitten olla samalla aivan äärimmäisen korkeavärähteisiä ja niin kuin puhtaita siinä valossa. Et se on se niiden suuri oppiläksy. Ja tämä kvartsikristalli on erinomainen just siinä, että se tuo tosi paljon sitä valoa, korkeita värähteitä, puhdistaa, nostaa. Se on semmoinen niin kuin mestariparantaja. Ja sitten sillä voi amplifioida hyvin paljon niin kuin kaikkia muita energioita ja muiden kristallien energioita ja ominaisuuksia ja kaikkea muuta semmoista. Joo. Mistäs muusta me nyt jutellaan kanssa kristallien lisäksi? Mulle niin kuin kristallit tavallaan edustaa siinä mielessä, mulla on semmoinen hirveän holistinen suhtautuminen oikeastaan kaikkeen. Että kun, niin kuin, kun kaikki on yhteydessä kaikkeen, ja silloin kun se, sun tietoisuus ikään kuin on semmoisessa paikassa, että sä tarkastelet tätä maailmaa niin kuin ymmärtäen sen semmoisesta multidimensionaalisesta näkökulmasta, ja ymmärtäen sen, että kaikki on energiaa ja värähdettä, ja niin kuin, että miten meidän oma tietoisuus muokkaa sitä kokemusta ja sitä maailmaa meidän ympärillä, missä me niinku eletään, eli tämmöinen observer-created reality-ajatus siitä, että kuinka se tarkkailija luo sen todellisuuden siinä ympärillä ja muuta, niin tämähän alkaa olla niinku nykypäivänä jo ihan semmoista niinku kvanttitutkijoidenkin ymmärtämää ja sikäli jo tuolla aika niinku massoissakin liikkuvaa ymmärrystä siitä, että se on todella näin, että me luodaan tämä todellisuus, jossa me eletään meidän tietoisuudella. Ja silloin, kun sen on niinku jotenkin integroinut, sen ymmärryksen siitä, niin sitten kaikella on merkitystä, mitä tekee. Ja sitten yhtäkkiä tippuu pois kaikki dogmat, kaikki uskomusjärjestelmät, kaikki niin kuin henkiset tämmöiset vanhat linjat tai uskonnot tai muut, niin niillä ei oikeastaan enää siinä vaiheessa ole niin kuin paikkaa. Eli siirrytään tavallaan tämmöiseen niin kuin integraalitasoon, jossa ikään kuin kaikki on yhtä. Ja voi ajatella sillä tavalla, että ainakin itse niin kuin näen, että kaikilla henkisillä perinteillä ja muilla semmoisilla on äärimmäisen niin kuin kaunis, tärkeä oma paikkansa, koska ne on ikään kuin ottanut pienen murusen siitä tiedosta, siitä kokonaisuudesta. Ja ne on niin kuin pitänyt sitä yhtä pientä palasta niin kuin turvassa tuhansien vuosien halki, niin kuin vaikka semmoista hyvin pimeiden aikojen halki niin kuin ihmisyyden historiassa. Ja sitten nyt tietyllä tavalla ne on sieltä sitten kaivettu ylös, ne mitä on niin kuin kannettu, on joogiset perinteet ja kaikki muut ja näin, ne on pikkuhiljaa levittäytynyt sit ympäri planeetan. Ihmisillä on kaikki mahdolliset eri henkiset työkalut ja välineet ja traditiot ja uskonnot ja kaikki mahdollinen on nyt ihan kaikille tarjolla. Ja sitten sieltä ikään kuin ihmiset on lähtenyt nyt niin kuin tutkimaan ja etsimään niitä omia palasia ja omia työkaluja ja omia juttujaan. Ja sitten tulee se piste tavallaan, kun sä oot vaikka seurannut jotakin gurua vaikka 20 vuotta, ja yhtäkkiä sä oivallat sen ikään kuin, että nyt on aika niin kuin päästä irti tästä traditiosta ja tulla niin kuin mestariksi itse. Niin se on tavallaan sitten se hetki, missä mä koen, että me nyt ehkä ollaan niin kuin ihmisyytenä. Että me ollaan ikään kuin nyt opiskeltu ristiin rastiin ja muistutettu itseämme näistä kaikista asioista ja jaettu ikään kuin se tieto, mikä on ollut niin kuin pienissä semmoisissa soluissa tuolla niin kuin tallessa. Niin nyt se on niin kuin jaettu kaikille ja nyt tämä ihmisolento kokonaisuutena, kollektiivina täällä on niin kuin astumassa siihen omaan mestaruuteen. Ikään kuin siinä, että se ei tarvitse enää sellaisia ulkoisia niin kuin linjoja tai traditioita tai guruja tai uskontoja tai muita enää siinä muodossa kuin mitä ne on niin kuin ollut, vaan ymmärretään todella, että kaikki on yhtä, kaikki on sitä samaa, kaikki niin kuin palvelee meitä ihmisinä ja ei ole yhtä tai oikeaa tapaa. Kaikilla on ihan absoluuttisesti oma autenttinen tapansa olla ja elää ihmisinä. Ja silloin kun se ihminen on se oman ytimensä kanssa linjassa, eli niin kuin siinä kristallisoituneemmassa mahdollisessa muodossaan, ilmentää itseään korkeammassa tietoisuudessaan, niin silloin
se löytää just ne oikeat välineet, ne oikeat tavat ja jutut, eikä voi sanoa, että yksi on niin kuin väärin tai ja just sen takia joillekin esimerkiksi on jonkun vaikka linjan seuraaminen tai johonkin perinteeseen kuuluminen edelleenkin on se, niin kuin se juuri se oikea juttu. Mutta se, että se ei välttämättä ole sitä enää kaikille, eikä se välttämättä niin kuin palvele enää niin kuin kaikkia ihmisiä, että pitäisi löytää joku tällainen traditio, vai ikään kuin enemmän aletaan ymmärtää, että niin kuin niiden traditioiden siellä väleissä ja ulkopuolella ja siinä kaikessa niin on se juuri se kristallisoituva tietoisuus, joka niin kuin meissä kaikissa on koko ajan läsnä, se korkea hengenvalo ja sen niin kuin tuominen tänne fyysiseen muotoon, tänne maan päälle. Että miten me kaikki ilmennetään sitä meidän elämässä ja miltä se maaplaneetta sitten tulee näyttämään, kun me tehdään täällä just niitä juttuja, mitä me niin kuin koetaan hyväksi. Joo, eli näet vähän niin kuin toisissa tämän ilmentymisen tapahtuneenkin jo. Joo, kyllä mä koen, että nyt on niin kuin ihan äärimmäisen paljon tapahtunut vaikka viimeisessä, vaikka 6 vuodessa. On tapahtunut mun mielestä aika semmoinen iso jotenkin harppaus. Ihan niin kuin fyysiselläkin tasolla ja ihan siinä, että miten ikään kuin vaikka ilmiöt muodostuu niin kuin täällä. Ja tietysti kaikki tällainen niin kuin sosiaalisen median vaikutus esimerkiksi siihen tiedon leviämiseen ja kaikki tällaiset asiat, jotka on aivan niin kuin mullistavia ihmisen tietoisuuden kehityksen kannalta. Ja sitten kaikki, että miten ikään kuin ne ihmiset, jotka on henkisesti niin kuin käyneet niitä juttuja läpi, niin he on vaikka sitten lähtenyt kehittämään just esimerkiksi omia bisneksiä, yritystoimintaa, miettii niin kuin missä muodossa ikään kuin se uusi tietoisuus pystyisi niin kuin laskeutumaan tänne sillä tavalla, että siitä tulisi todella osa tätä vallitsevaa struktuuria, koska tämä, niin kuin tämä vallitseva fyysinen maailma, niin sehän on tietyn tietoisuuden rakentama ja se on niin kuin tietyn tietoisuuden ilmentymä. Ja se tavallaan, että kun itse katsoo niin kuin maailmaa ympärillä, niin se fyysinen maailma ei ikään kuin ole resonanssissa sen oman sisäisen maailman kanssa niin kuin hyvin monessa paikassa. Joo. Ja sitten silloin tavallaan se kysymys on, että miten minä voin astua ikään kuin, niin kuin siihen rooliin, että minä olen yksi niistä, jotka muokkaa sitä fyysistä maailmaa nyt sitten tästä eteenpäin ja tuottaa siihen niin kuin sitä muotoa. Mm-hmm. Et miltä tämä maailma näyttää, kun tämä tietoisuus niin kuin rakentaa sitä fyysiseen. Joo. Et se on suuri muutos ja sehän on semmoinen niin kuin graduaali, semmoinen vaiheittainen muutos, mitä me käydään niin kuin läpi siinä, että tämä maailma meidän ympärillä muuttuu sitä mukaan, kun se maailma meidän sisällä muuttuu ja tietoisuus muuttuu ja, joo. Ja näin. Et se on se kristallisoitumisen prosessi ikään kuin siitä, että päästään semmoiseen niin kuin hyvin harmoniseen luomisen kanavaan kiinni niin kuin kollektiivina. Joo, kyllä. Kyllä, ja nimenomaan kollektiivina tämä on niin tapahtumassa. Kyllä, joo, aivan ehdottomasti. Mä koen, niin kuin, että kaikki on tässä mukana. Tämä on kaikille ihan jokaiselle niin kuin tarjolla ja koko ajan tässä. Ja ihan jokainen ihminen ihan missä tahansa tietoisuudessa täällä tallustaakin, niin me ollaan kaikki ihan samalla tavalla mukana tässä elämässä täällä planeetalla ja tässä niin kuin hauskassa pelissä ja simulaatiossa, mikä mä niin kuin koen ikään kuin, että tämä ihmisyyden olemus täällä niin kuin on, että on tämmöinen tietoisuuden niin kuin kehittymisen mielenkiintoinen koe tai harjoitus tai mikä ikinä. Tietyllä tavalla lahja, koska se, mä koen, että se on ehkä suurin lahja niin kuin saada olla täällä fyysisessä niin kuin luomassa, kokemassa tätä maailmaa ja sitten nimenomaan niin kuin osallistumassa siihen luomistyöhön. Eli sitä mä niin kuin koen, että se luojatietoisuus niin kuin on, että me ymmärretään olevamme luoja ja me kyetään luomaan kuin luoja. Siinä mielessä, että totta kai se suuri luoja, se alkulähde luo ja päättää yli niin kuin minkään ihmisen mielen tai halun tai muun. Mutta silloin kun me ollaan siinä suuressa luojassa kiinni, niin se luojahan luo meidän kautta ja meidän käsien kautta ja meidän tietoisuuden kautta. Ja silloin, kun meistä tulee mahdollisimman puhtaita luomisen kanavia, niin silloin mä koen, että me ollaan niin kuin kaikkein kristallisimmassa, kauneimmassa muodossa, niin kuin kaikkein parhaiten palveluksessa tavallaan tälle maailmalle ja äitimaalle ja ihmisen niin kuin kollektiivitietoisuudelle ja kollektiiviselle hyvinvoinnille. Joo. Tässä kun mä oon sun kanssa jutellut, niin mä jostain syystä ollut niin kuin
tavallista selkeämmin tietoinen tästä maapallon kristallisydämestä, mutta myös tästä kristalliverkosta. Mm. Onko nämä sulle niin kuin jotenkin tuttuja? Joo, ne on tosi tärkeitä. Mä työskentelen kaikkien maassa olevien kristallien kanssa myöskin. Eli mulla on itsellä aika paljon kristalleja kotona, joiden kanssa mä työskentelen isoja voimakkaita kristalleja. Yksikin semmoinen 70-kiloinen suuri äitikristalli, joka on tavallaan mun tämmöisenä yhtenä ydinopettajana ja työkumppanina siellä koko ajan mukana. Mutta sitten sen lisäksi niin työskentelen tietoisesti niin kuin koko planeetan tavallaan sen kristalliverkoston eli sen gridin kanssa, mikä siellä on, ja kristalliytimen kanssa. Ja sitten on myöskin sellaisia niin kuin kosmisia voimia ja korkeampia voimia, joiden kanssa työskentelen sitten niin kuin yhteistyössä. Ja sitten näin pyritään nostamaan planeetan värähtelyjä ja tekemään semmoista suurempaa niin kuin kollektiivista ja kosmisenkin tason työtä sitten yhdessä. Eli monilla tasoillahan tässä työskennellään ihan siitä lähtien, että hoidetaan lapsia ja rakennetaan fyysisiä asioita ja näin sitten taas siihen ihan niin kuin, että tehdään sitä tavallaan korkeata psyykkistä työtä ja telepaattista työtä ja kaikkea henkisen tason työtä sitten niin kuin kaiken elämän eteen täällä. Joo, harva täällä tulee maininneeksi tästä elämän moniulotteisuutta tai ainakin osa ihmistä hyvinkin moniulotteisuutta, mutta että siinä on sulle sellaista hyvin tavallista tai tuttua. Haluatko sitä tuoda esiin jotenkin tähän? No se on ehkä semmoinen, mä oon silleen onnekkaassa asemassa, että saa niinku kotona ja perheen kanssa niinku ilmentää tavallaan multidimensionaalista tietoisuutta niinku arjessa. Mm. Et se on ihana ihmiskokemus, kun niinku voi jakaa se oman kumppanin kanssa ja niinku perheen kanssa tavallaan sen, että kaikki on niin kuin sillä tavalla yhtä herkkiä aistimaan just vaikka tunteita ja värähtelyjä ja muita tämmöisiä asioita. Ja sitten se, niin kuin, että kun on itse syntynyt tänne sellaisessa ajassa, jossa ei ollut ketään, kuka olisi ymmärtänyt sitä mun kokemusta tai pystynyt sanottaa sitä mulle tai auttaa mua, kun mä oon tuntenut niitä tosi vaikealta tuntuvia asioita niin kuin sillä herkkyydellä, mikä mulla on ollut. Mm. Niin kuin vaikka miten voimakkaasti tunteet on tuntunut kehossa tai se erityisherkkyys tavallaan, mikä niin kuin, ehkä nykyään puhutaan erityisherkkyydestä eniten, millä ihmiset niin kuin ymmärtää sen, niin sanotaan, että 20% väestöstä niin kuin olisi lähtökohtaisesti tavallaan erityisherkkiä. Ja sitten se, että se nyt vasta ikään kuin alkaa tässä hetkessä niin kuin tulla silleen kollektiiviseen tietoisuuteen ja tonne, niin kuin, että sitä aletaan puhua ihan niin kuin joka paikassa, että on erityisherkkiä ihmisiä, jotka tarvitsee todella paljon niin kuin erilaista tukea erilaisten kokemusten ja asioiden kanssa, niin tämä on mun mielestä nyt semmoinen, niin kuin, että se on tosi ihanaa, että pystyy niin kuin itse omassa perhe-elämässään tavallaan ja omille lapsille niin kuin tukemaan, antaa just sen tavalla, mitä itse olisi silloin halunnut ja toivonut, että olisi voinut saada. Mutta sitten myöskin se, että se alkaa tulla niin kuin ymmärretyksi, että esimerkiksi jo vaikka terveyskeskuksissa tai hammaslääkäreissä tai missä tahansa tämmöisissä, niin aletaan niin kuin ymmärtää erityisherkkyyttä ja pystytään fasilitoimaan ja tukemaan ihmisiä, joilla on niin kuin tarve siihen heidän herkkyyden kunnioittamiseen erilaisella tavalla. Et se on mun mielestä äärimmäisen kaunista, niin kuin, että nämä eri tasot ikään kuin alkaa tulla silleen just yhteen, että sitähän se on se multidimensionaalisen tietoisuuden tavallaan laskeutuminen tänne. Että ei ole erillisiä maailmoja, on yksi maailma, jossa me eletään kaikki täällä yhdessä niin kuin lopulta. On erilaisia tietoisuuksia, mutta niitä on yhtä monta kuin meitä ihmisiäkin. Joo, ja tosi kiva kuulla, että sunkin tuossa puheessa tulee esiin se, että ihan tavallisessa elämässä tapahtuva toisten tukeminen, niin, että se on lisääntymässä kyllä kollektiivisesti. Kyllä, aivan ehdottomasti. Mä tunnen, niin kuin, että ihmiset todella voimakkaasti niin kuin, nyt jotenkin on enemmän niin kuin sydämessään ja ehkä nämä viime vuosien niin kuin haasteet ja haastavat kollektiiviset ajat on myöskin niin kuin jotenkin auttanut ihmisiä havahtuu enemmän sellaiselle niin kuin, ihan niin kuin myötätunnolle ja sille tavallaan inhimilliselle aspektille. Että sille niin kuin, että kohdataan, ollaan läsnä toisille, autetaan, niin kuin luodaan yhdessä. Semmoinen jotenkin semmoinen yhdessä tekemisen halu on mun mielestä niin kuin lisääntynyt tosi paljon viime vuosien aikana. Kyllä. Sulla on tapahtumassa tässä elämänmuutos ihan niin kuin sijainnillisestikin. Joo. Eli ehdit tosi hyvin Helsingissä nyt tähän haastatteluun, mutta kohta olet taas muualla. Joo, meillä on ollut tämmöinen hauska tapaus. Eli me oltiin 4,5 vuotta
putkeen siellä Kainuussa, ihan siis metsän siimeksessä, eleltiin jokivirtaa ikkunan ulkopuolella ja siellä lähinnä joutsenten ja piisamien kanssa höpötellessä aika meni, mutta sitten tuli semmoinen olo, että niin kuin tuli sinne hirvittävä sisäinen pusku, että nyt täytyy lähteä liikkeelle, täytyy taas niin kuin yhdistyä ikään kuin ihmisten maailmaan, että oli mennyt niin syvälle sinne niin kuin luonnontietoisuuteen ja semmoiseen niin kuin omaan tavallaan kuplaan niin kuin raskauksien, synnytysten, postpartum-ajan sellaiseen pehmeyteen ja omaan olotilaan, että sitten tuli semmoinen olo vaan, että nyt tekisi hyvää meille lähteä vähän perheenä niin kuin katsoa maailmaa. Ja sitten tuli tämmöinen Helsingin komennus niin sanotusti, että tultiin aina naurattaa, että me tultiin niin kuin vaihtoon perheen kanssa Helsinkiin kevääksi. Että ollaan nähty tosi paljon ihmisiä ja siis on ollut hirveän, niin kuin, miten sen sanoisi, semmoinen sisäisesti tosi linjaava kokemus. On ollut niin kuin haastava sillä herkkyydellä, mikä itsellä on, niin olla Helsingin ydinkeskustassa. On ollut haastava lapsille, jotka on tottunut elämään luonnossa ja siellä niin kuin tosi vapaina tavallaan semmoisessa, jossa ei ole paljon ihmisen luomaa struktuuria niin kuin ympärillä, niin heille niin kuin sopeutua siihen ja ikään kuin pienentää itsensä siihen sopivaksi, kun on ollut siinä hyvin semmoisessa villissä niin kuin luonnollisessa olotilassa ja itsellä siis se sama kokemus siitä, että onhan se on kaupunkiympäristö hirveän erilainen. Mutta nyt tuntuu tosi hyvältä palata takaisin sitten kotiin, kun tämä komennus täällä ikään kuin loppuu. Ja kesäkuun alusta sitten pääsee sinne laittaa kasvihuonetta ja vähän ruokaa maahan ja laittaa kotia taas uuteen uskoon, kun se kodin sisustaminen ja laittaminen ja ympäristöjen luominen, niin kuin ihan siis puutarhan luominen ja sitten sen elinympäristön luominen on niin kuin äärimmäisen tärkeässä osassa. Myöskin mun mielestä tässä niin kuin meidän tavallaan tietoisuuden kehittymisessä ja tässä luojatietoisuuden kehittymisessä. Että se, että miten me ilmennetään itseämme niin kuin tässä fyysisessä kehossa, mutta miten me ilmennetään itseämme niin kuin sen ulkopuolella, eli koti heti siinä se seuraava askel, sitten tavallaan se, missä sä elät, asut, piha, yhteisö, onko se kylä, miltä se niin kuin näyttää. Eli tälleen se tavallaan lähtee niin kuin laajeneen sieltä sisältä ulospäin. Ja sitä mukaan, kun se laajenee se ihmisen tavallaan havainnointikyky, sitä mukaan se meidän kyky niin kuin luoda tätä todellisuutta yhdessä luojina, tietoisena luojina, niin se kasvaa ja sitten monesti ne intentiot alkaa kohdata enemmän siinä vaiheessa. Eli tällä hetkellä me ollaan siellä niin kuin keskitytty nyt ihan vain sen talon laittoon ja pihan laittoon ja näin, mutta ehkä jossain vaiheessa sitten siinä voi olla, että se jollain tavalla laajenee sitten siihen ympärille ja haluna olisi myöskin löytää sitten ehkä mahdollisesti joku talvikohde, jossa on jo tämän tyyppistä niin kuin elämäntapaa, että eletään semmoisessa niin kuin kollektiivi jossain niin kuin tämmöisessä yhteisöllisessä kylässä, sanotaanko se ehkä niin kuin kuvaa parhaiten sitä, miten itse haluaisi elää, että tykkään asua itsekseen siellä metsässä, mutta kaivaan tosi paljon sitä niin kuin yhteisöä ja sitä kyläyhteisöä ja semmoista, että siinä tavallaan enemmän ja enemmän niitä eri elämän osa-alueita voisi alkaa niin kuin fyysistyä. Et mä en koe, että me ollaan enää semmoisessa ajassa, että meidän tarvii kompromissata niin kuin liikaa. Että tavallaan kompromissien aika on semmoinen, että se alkaa olla niin kuin ohi. Et nyt on se niin kuin linjautumisen aika ja kristallisoitumisen aika ja todella niin kuin se autenttisesti, että mitä se ihan oikeasti on, mitä mä niin kuin haluan. Joo. Ja nyt kun etäyhteydet on kehittynyt, niin toisaalta taas työn tekeminen on mahdollista ihan missä vaan. Kyllä. Just näin. Ja tämä on niin kuin yksi tavallaan muakin helpottava tekijä. Eli mä alan nyt tarjota, sitten avaan kanavan ikään kuin päästä taas niin kuin minun tykö. Eli mä en ole nyt oikeastaan niin kuin henkilökohtaisesti tehnyt mitään niin kuin moneen vuoteen antanut palveluja ulospäin sillä tavalla, mutta et nyt on sitten taas niin kuin mahdollista alkaa niin kuin tulla mun luokse, että mä alan pitää nyt retriittejä ja laitan erilaisia palveluja ulos siinä mielessä, että voi sitten valmennusta ja sit semmoista henkilökohtaisen polun ikään kuin sen linjaamisen apua ja tukea niin kuin löytää ja erilaisia juttuja, että kursseja ja sellaisia, ja nyt tulee pieni e-kirja
sit kristallisoituvasta tietoisuudesta jo niin kuin ulos, mutta se tulee nyt ihan eka englanniksi, koska se englanti on se kieli, jolla se tietoisuus tällä hetkellä vielä niin kuin laskeutuu läpi, mutta mä käännän sen suomeksi sitten heti seuraavaksi, niin ruvetaan luomaan myöskin suomen kielelle tätä. Että on itse asiassa ensimmäinen kerta, kun mä puhun tälleen niin kuin julkisemmin kristallisoituvasta tietoisuudesta niin kuin suomeksi, niin huomaa, että ne sanat niin kuin muotoutuu tässä samalla, kun me puhutaan niin hyvin voimakkaasti, että se on myöskin se kielen muuttuminen ja niiden energioiden yhdistyminen niihin eri sanoihin, joita me käytetään, niin se tapahtuu niin kuin nyt kanssa tässä samalla. Kyllä. Joo, sun aikaisemmat nettisivut on nyt tällä hetkellä alhaalla ja joo, siihen mennessä tätä nyt tästä editoidaan ja julkaistaan, niin ne uudet ovat toivottavasti nyt sitten kunnossa ja laitat sen siihen esittelyyn sitten mukaan. Joo. Joo, mä laitan ehdottomasti. Eli mulla on siis nyt tosiaan tulevien viikkojen aikana tarkoitus laittaa ulos, eli sieltä tulee tämmöistä niin kuin wild feminine -arkkityypin voimauttavaa koulutusta ja retriittiä, kurssia, villiä feminiiniä, joka on niin kuin ikään kuin se just nimenomaan, joka antaa sen voiman sille meidän autenttiselle itseilmaisulle niin kuin tulla tänne maailmaan, niin sitä puolta on tulossa. Ja sitten tosiaan tämmöistä crystalline coaching, niin kuin oman elämän linjaamisen ja kristallisoimisen niin kuin aputukivalmennusta. Joo. Ja sitten katsotaan mitä kaikkea muuta, mutta että ainakin niin kuin valmennuksia, kursseja, koulutuksia, retriittejä ja muuta, niin rupeaa tulemaan sitten sieltä kautta. Joo. Ja kristallejahan minulta saa siis myös, että se on se yksi niin kuin todella tärkeä tehtävä tavallaan tässä myöskin. Mulla on ihan tämmöinen hyvin konkreettinen, hyvin maanläheinen siinä mielessä, että ihmiset aina ajattelee, että kristallien kanssa työskentely on semmoista niin kuin korkeiden energioiden kanssa työskentelyä, ei hirveän vaan sitä semmoista niin kuin energiavärähtelytyöskentelyä, mutta harva ajattelee, että silloin kun niiden kanssa työskentelee sille isommissa määrin, niin ne on hyvin fyysisiä, ne on ihan niin kuin tosi fyysisiä olentoja, ne itse asiassa niin kuin jopa painaa niin paljon, että en minä edes itse jaksaisi niitä kuljettaa paikasta toiseen, että mä olen onnellinen, että mulla on vahva mies, joka kantaa niitä minulle paikasta toiseen, sitten niitä kristalleja, että mä voin tehdä sitä työtä niiden kanssa. Ja että mulla on Intian päässä hyvät ystävät, jotka osaa niitä niin kuin kaivaa sieltä maasta ja pestä ja puhdistaa ja sitten mulle lähettää, että se on hyvin fyysistä työtä ja mä olen hirveän kiitollinen siitä, että siellä on paljon maskuliinista tukea mulla niin kuin siellä tavallaan tämän tuotantoketjun alkupäässä ja sitten minä saan sitten olla vähän enemmän niiden korkeiden värähteiden kanssa niin kuin siinä läsnä. Joo, tosi hyvä, että sinua on mahdollista löytää niiden, jotka resonoivat kanssasi. Joo. Ja tosiaan niin kuin ihan tällaista mahdollista saada Suomeen nyt sitten upeita kristalleja, jotka tavallaan tukevat koko tätä maapalloa ja Suomea ja kaikkea, niin hienoa, kun jotkut sitten niitä lähtivät tänne itselleen ihan toivomaan. Mahtavaa. Kyllä. Joo, ja nämä on hyvin erityisiä, niin kuin, että mulle tavallaan näissä se niin kuin ymmärrys siitä, että kun me toimitaan niin kuin tietoisuuden kanssa, niin silloin alkaa ymmärtää myöskin sen, että sillä kristallien laadulla on todella suuri merkitys, ja mistä ne tulee, mitä tietoisuutta ne kantaa, onko niillä ihan oikeasti se tietoisuus siinä läsnä, vai onko kyse värjätyistä ja kemikaalien käsitellyistä niin kuin kivistä. Et se, niin kuin, että onko oikeasti eläviä niin kuin olentoja vai onko vaan niin kuin jotakin sitä muistuttavaa, niin se on myös semmoinen niin kuin iso tavallaan tietoisuuden muutos siinä. Että toki viimeiset ehkä kuutisen vuotta just nimenomaan niin kristallibisnes on niin kuin maailmanlaajuisesti aivan räjähtänyt ja se on tuonut mukanaan niin kuin suuren tavalla massabisneksen. Se on taas tuonut mukanaan kaikennäköisiä sivuilmiöitä ja kaikennäköisiä vääristymiä. Sitten siellä niin kuin aina tavallaan se, niin kuin, että kun joku asia ikään kuin leviää sinne massatietoisuuteen, niin se vähän niin kuin laimenee se viesti hetkellisesti, kunnes se sitten taas, mikä on taas toisaalta hyvä asia, koska enemmän ihmisiä on tietoisia kristalleista ja on kiinnostuneita niistä, mutta sitten se, että sieltä ikään kuin alkaa sit nousta se syvenevä tietoisuus, joka alkaa niin kuin havaita, että tässä on niin kuin kaksi olentoa, jotka kommunikoivat keskenään, eikä niin kuin ihminen ja joku eloton olento, jota käytetään johonkin, vaan niin kuin että siellä on tietoisuus, joka kommunikoi mun kanssani ja me voidaan yhdessä tehdä tosi kauniita ja hienoja ja voimakkaita asioita. Joo, ihmiset ovat nyt saaneet sitä tuossa ihalle ja katsella, niin olisiko mahdollista pyytää sulta
Että kuka hän on? No, tämä on itse asiassa siis mielenkiintoinen tyyppi. Mä just katsoin, hän halusi lähteä sieltä hyllystä mukaan, niin hänet mä oon ostanut semmoisessa pienessä ravintolassa, istuttiin tuolla Daramkotin kylässä siellä ihan ylhäällä Himalajan vuorilla. Ja vuonna 2017 oli mieheni ja meidän ensimmäisen tyttären kanssa, kun hän oli pieni vauva, niin oltiin siellä ja istuttiin siellä syömässä siellä ravintolassa ja sitten sinne saapui yksi tämmöinen Sheikh-niminen mies, joka nosti tämän kristallinen ylös ja sitten huusi, että täällä olisi nyt todella upea kristallimyynnissä. He on semmoisia just, jotka on siellä Etelä-Intiassa niin kuin käy niitä itse sieltä maasta poimimassa ja pelastaa basalttikaivoksilta ja muuta. Ja sitten he selkärepussa kulkee siellä Dharamsalan vuorillakin esimerkiksi ja myy niitä suoraan sieltä repusta niitä itse poimimiaan kiviä. Sitten silloin, kun siellä on turistikausi. Ja mä välittömästi, kun mä näin tämän kristallin, niin mä tiesin, että meillä on ihan valtavan paljon hyviä vuosia tulossa hänen kanssaan. Ja hän on todella voimakas valontuoja, voimakas parantaja, tämmöinen niin kuin twin kvartsi sanotaan, eli hyvin harmonisoiva, äärimmäisen korkeita värähteitä, mutta sitten myöskin tämmöistä luonnontietoisuutta. Täällä on tämmöistä kivettynyttä vähän niin kuin sammalta täällä tämän kristallin kyljessä ja sitten täällä on sateenkaaren värähteitä. Aina kun on sateenkaaren värähteitä, niin on ilon värähteitä ja on tosi korkeita värähteitä. Ja sitten aina kun on jotain tämmöistä kivettynyttä luonnonmateriaalia, niin aina on yhteys sinne niin kuin tavallaan luonnonhenkitaajuuteen, eli se semmoinen shamanistinen taajuus aukeaa ikään kuin sieltä paljon voimakkaammin. Ja tälleen näissä on aina erilaisia niin kuin elementtejä, erilaisia juttuja. Tästäkin kristallista mä voisin lukea aivan siis järjettömän paljon kaikennäköisiä asioita ihan vaan siitä muodosta. Sitten voi lukea tosi paljon siitä energiasta, sitten voi alkaa kommunikoida sen niin kuin tietoisuuden kanssa. Ja hyvin paljon siitä semmoista niin kuin selittämätöntä ja tavallaan niin kuin vaikeaa sanallistaa. Ja se on semmoista niin kuin koettua yhteyttä ja sitä, että mitä se liikuttaa siinä tilassa, mitä se liikuttaa kehossa, mitä se liikuttaa energiassa niin kuin ympärillään. Eli sen takia mä lähtökohtaisesti aina siis opetan ihmisille kommunikoimaan kristallien kanssa itse. Enkä kerro heille, että mitä joku kristalli tekee, koska mä voin antaa jotakin sanoja, mutta se mikä yhteys sulla on sen kristallin kanssa, kun teillä aukeaa se tietoisuuden ja kommunikaation kanava, niin voi olla aivan jotakin muuta, mihin mulla ei välttämättä ollut niin kuin kosketuspintaa. Eli sen takia vähän niin kuin se just, että mä en niin kuin niinkään paljon välitä edes kertoa ihmisille, mitä kristallit tekee, vaan että miten niiden kanssa kannattaa kommunikoida ja mitä ne niin kuin oikeastaan on. Et niinku se just sen niiden tietoisuuden ymmärtäminen ja heidän ymmärtäminen niinku olentoina ja heidän merkityksen ymmärtäminen. Ja se, että oppii hiljentämään mielensä, oppii kuuntelemaan niitä hienovaraisia taajuuksia, oppii sen kommunikaation. Ja sitten se on ihan sama, oli se sitten kristallien kanssa, oli sitten eläinten kanssa, oli se kasvien kanssa, oli se niinku luonnonhenkien kanssa. Se on tavallaan, kun sä avaat sen kommunikaation niiden niinku hiljaisten opettajien kanssa ja sen niinku näkymättömän maailman ja hienovaraisen kommunikaation tasoon, niin kaikki on siinä. Joo, me päästiin tästä tosi hyvään alkuun, mutta koska aika täällä on tässä näissä keskustelussa aika rajallinen, niin itse asiassa taidetaan siirtyä vähän niin kuin loppusanojen suuntaan tässä. Kyllä, joo. Ei, mä oon äärimmäisen kiitollinen siitä, että nyt tuntuu, niin kuin, että tämä on suuri niin kuin muutos käynnissä ja mä pyrin näkemään koko ajan itsessäni ja kaikissa ihmisissä mun ympärillä vaan sen, että miten me kaikki tehdään parhaamme. Ja se meidän niin kuin ydinhalu meissä kaikissa ihmisissä on olla autenttisesti oma itsemme ja olla vapaita ilmentämään itseämme juuri siinä niin kuin sellaisina luojina täällä maan päällä kuin mitä me oikeasti ollaan, niin mä itse koen. Ja nyt on semmoinen kaunis hyvä aika, että mitä useampi meistä pääsee siihen kiinni, niin sitä nopeammin täällä se muutos täällä niin kuin fyysisessä maailmassa tavallaan tapahtuu. Et tuetaan toisiamme ja autetaan toisiamme tässä linjautumisen ja kristallisoitumisen prosessissa ja ollaan lempeitä ja inhimillisiä ja muistetaan, että ei ole kyse täydellisyyden tavoittelusta, vaan kyse siitä rentoutumisesta siihen, että ollaan niin kuin ollaan.
Kiitos. Kiitos. Thank you.